Moi kaikki! Ja mä oon tosi tyytyväinen siihen, että löysin tämmöisen sovelluksen, millä pystyy editoida näitä videoita. Mut mä en tähän videoon vielä editoinut hirveästi, vaan toi alkujuttu oli semmonen kiva. Mut siis hyvää pääsiäistä kaikille. Mun kännykässä on tämmönen ihana kännykoru. Pääsiäismuna. Mä oon niin rakastunut tähän. Vähän tässä koliseekin ja tämmöstä. Mutta siis mä suosittelen pääsiäismunia kännykkäkoruksi. Mutta joo, siis hyvää pääsiäistä kaikille. Ja laittakaa kommentteihin, kuinka moni kävi virpomassa. Mä en ainakaan käynyt virpomassa, mutta mä kävin siinä virpomispäivänä Huimalassa mun iskän kanssa. Se oli ihan sikahauskaa mut siis suosittelen käydä siellä. Mut nähdään sitten ensi kerralla. Moikka!